Tervehdys Inderes TV:n katsojat ja kuulijat. Solvers julkaisi tänä aamuna tilinpäätösraporttinsa vuodelle 2025 ja meillä on sen tiimoilta haastattelussa Solversin uusi toimitusjohtaja Juha Ehrnrooth. Tervetuloa haastatteluun. Kiitos Olli. Olet uusi kasvo Inderes TV:ssä, niin kerro aluksi hieman itsestäsi ja miten päädyit Solversin toimitusjohtajaksi. Joo, DI-koulutus ja pitkä ura tällä suunnittelu-konsultointialalla, että olen ollut alalla vuodesta 1997. Olen aloittanut Pöyryllä aikoinaan tekemään prosessisuunnittelua paperitehdasprojekteihin ja vietin pitkän siivun sitten siellä Pöyryllä, mistä sitten tuli EIFRI 24 vuotta. Tuli siellä metsäteollisuuden projektien parissa ympäri maailmaa. Ja 4 vuotta sitten siirryin sitten Etteplanille vetämään yhtä liiketoimintayksikköä siellä ja edelleen teollisuuden projektit siellä fokuksessa ja tuli mukaan myös kemian teollisuus ja terästeollisuus sitten tuohon metsäteollisuuden lisäksi. Ja aloitin nyt Solversilla tosiaan marraskuun viimeisellä viikolla. Eli on ollut tässä nyt muutama kuukauden. Joo, sulla on kattava kokemus alalta. Jos sä mietit vielä Solversia, niin mitä Solversissa on erilaista, mitä sun aiemmassa työurassa? No Solversissa on erilainen tämä meidän konsepti, meidän kevyt integraatio, että tämä antaa ehkä isomman motivaation henkilöille, jotka liittyy tähän, että me ei pakoteta ostettuja firmoja mihinkään tiettyyn muotoon, vaan me halutaan, että ne pelaa niillä omilla vahvuuksilla, mitä niillä on. Ja se on se suurin ero. No, siirrytään sitten tämän päivän tulokseen. Miltä erityisesti tämä Q4 näytti toimitusjohtajan silmin, että olet kuitenkin ollut vasta marraskuusta mukana, niin ei puhuta nyt koko vuodesta. Joo. No Q4 tietenkin ihan ensimmäiseksi, mitä on tässä tullut tehty, on se, että on vierailu kaikissa yhtiöissä. Ja se on mulle tärkeä oppia tuntemaan meidän ihmiset ja meidän osaamiset ja millaisia projekteja ja millaisia asiakkaita. Se on ollut tässä päällä. Jos me katsotaan sinänsä Q4, niin Q3 oli positiivisia merkkejä. Nyt kuitenkin Q4 kannattavuus oli vain marginaalisesti parempi kuin 24 vuonna, joka on sellainen taso, mihin me ei olla tyytyväisiä. Q4 oli positiivisia merkkejä, tuli edelleen hyvin kyselyjä ja tilauskanta edelleen vahvistui. No, jos peilaa meidän odotuksiin, niin tosiaan myynti oli pienessä laskussa, kun me odotettiin 6% kasvua ja sitten odotettiin myös se EBITDA-tuloksen lähtevän nyt vihdoin kasvuun, mutta se oli vertailukauden tasolla, niin erityisesti olette puhunut koko vuoden läpi siitä, että tilauskanta on kasvanut, niin miksei se näkynyt nyt myynnin kasvuna? No tilauskanta on noussut ja tietenkin sitten miten se työ sitten ajoittuu, niin siinä on sitten riippuu projektista, että milloin se rupeaa sitten näkymään, että me seurataan sitä trendinomaisesti ja sellainen positiivinen trendi sen myötä on niin kuin meille positiivinen signaali ja ajan myötä se vahvistaa sitten meidän tekemistä. No, ja hajautuuko se tytäryhtiössä sitten jotenkin eri lailla, että jossain on vähän liikaakin töitä ja sitten jossain on vähemmän vai miten? Tällaistakin on tietenkin aina markkinoilla on näin, että jollain on sellainen tilanne päällä, että saattaa olla jopa niin kuin kapasiteettipullonkauloja, mutta yleisesti niin kapasiteettia löytyy kyllä. Joo. Hypätään sitten vähän noihin tytäryhtiötasolle, niin kerroitte, että hyvää kehitystä nähtiin niin kuin erikoistuneita palveluita tarjoavissa yhtiöissä, Yeah. niin kerrotko hieman lisäväriä sijoittajille ja nosta muutama yhtiö esiin, mihin olet tyytyväinen? Joo. No siellä oli Suomessa esimerkiksi GeoUnion ja Zenner oli pari esimerkkiä, jotka pärjäsivät hyvin ja Ruotsissa on myös erikoiskonsultteja, niin kuin esimerkiksi Establishing ja Lisab
Ja ehkä tällainen, jos on tällaista erikoisosaamista, niin se on sitten ehkä yleensä vähemmän altis markkinaheilunnalle. Joo. Sitten Ruotsissa nostitte esiin heikosta kehityksestä tämän Engineeringin ja Relitorin, niin totesitte raportissa, että näiden osalta käännettä voitaisiin nähdä 2026 alkupuolella, niin tarkoittaako se, että näiltä voisi nähdä positiivinen tulos? Tämä on tietenkin meidän tärkeä fokus ja tavoite nyt sitten, että Elestä on puhuttu pitkin vuotta. Siellä on ollut haasteita projekteissa, siellä on ollut muun muassa kiinteähintaisia projekteja, jotka on mennyt yli ja josta on sitten tullut kustannuksia ja Relitorin osalta olemme sanoneet, että siellä on yksi tärkeä asiakas, joka on ollut pitkään heillä ja muuttanut suuntaansa sillä tavalla, että se tekeminen on jäänyt meiltä pois ja siellä on nyt hyvin aktiivisesti koitetaan saada muita asiakkaita tilalle ja tämä me odotetaan, että nyt sitten pikkuhiljaa ensimmäisen vuosipuoliskon aikana rupeaa sitten paranemaan. Joo. Mitäs Ruotsissa vielä totesitte raportissa, että noin puolet tytäryritysten johdosta on vaihdettu, niin eikö tämä aika poikkeuksellista, että teillä kuitenkin tämä malli on, että yleensä se perustaja ja toimitusjohtaja jatkaa kuitenkin sitä homman pyöritystä, niin Joo. mikä tässä on tarkemmin taustalla ja pitäisikö tästä huolestua? No tässä on niitähän on eri yhtiöissä on eri syyt sitten, että siinä on osa tällaisia ihan niin kuin luonnollisia ja odotettuja, että tietenkin kun tullaan työurassa niin kuin tiettyyn pisteeseen, niin voi olla sitten aika siirtyy muualle tai eläköityä tai muuta, että tällaista on ollut, mutta siellä on myös tapauksia, missä ollaan aktiivisesti sitten, ollaan katsottu, että me tarvitaan uutta vetoa ja me ollaan hyvin sisäisesti löydetty vetäjiä sitten näihin uusiin tai näihin firmoihin nyt sitten. Joo, hyvä. Ja sitten teitte tosiaan joulukuussa meidät hieman yllättäneet pari yritysostoa ja laskettiin tuossa aamulla, että saitte ne tosi edullisesti hankittua, niin sanoitte myös, että Puolassa tähyätte lisää, niin eikö teillä on nyt tuo nettovelka EBITDA on 4x-tasolla, niin se ei ilmeisesti, että näe, että se rajoittaa teitä ja tietysti jos saatte noin halvalla ostettua, niin eihän se sitä nettovelka EBITDAa nostakaan suhdetta, mutta miten sä näet sen tilanteen? No se tuo tietenkin niin kuin haasteensa tämä tilanne, missä me ollaan, se ei estä sitä, meillä on kassaa ja on eri tapoja sitten kyllähän meillä on tärkeää edelleen katsoa tätä palettia, mitä meillä on ja onko sellaisia, millä me pystytään vahvistamaan tätä kokonaisuutta, niin pidetään se optio vielä voimassa. Voitaisiko yritysostoissa käyttää omaa osaketta? No periaatteessa se on mahdollista ja siinähän tulee kysymykseen sitten tietenkin arvostuskertoimet sitten taas. Että Joo, just näin. Sitten ohjeistitte tosiaan EBITDA-kannattavuuden parannusta, niin mihin tekijöihin se perustuu ja miltä tämä tilauskanta näyttää vuodelle 2026? Joo, tilauskanta on tosiaan trendinomaisesti on ylöspäin, mikä on niinku positiivista ja mihin se kannattavuus paranee, niin yksinkertaisesti siinä osin on vaan niinku laskutusasteen saaminen ylöspäin. Meidän pitää saada paremmin tavallaan people off the bench niin sanotusti, eli me fokus on vahvasti myynnissä ja kustannustietoisuudessa. Joo. Ja varmaan nämä yritysostot, mitä te olette tehneet, niin nekin avittaa tätä tulosparannusta, vai miten sä ajattelet sitä? Näin me ajatellaan kyllä, että ne on hyviä yrityksiä ja auttaa tätä kokonaisuutta. Mitä jos miettii kertakuluja, niin niitä oli viime vuonna kuitenkin aika paljon, niin onko niitä tulossa tälle vuodelle? Onko näköpiirissä? No siihen meidän talousihmiset voi ottaa sitten tarkkaa kantaa, että meillähän oli niitä kauppahintavelkoja joo kyllä
esimerkiksi viime vuonna. Joo. No siirretään sitten katseet tähän isoon kuvaan ja tulevaisuuteen. Toistitte teidän taloudelliset tavoitteet ja teillä on se EBITDA-marginaalitavoite 12%. Viime vuonna tehtiin 5%. Niin millä askeleilla tähän 12% päästään niin kuin lähivuosina? Joo, kyllähän meillä on niin kuin tästä hetkestä meillä on matkaa siihen, se on aivan selvä ja tällaista jatkuvaa parantamista harrastetaan, että se on siinä ne keinot, että sellaista yksittäistä hopealuotia ei tässä bisneksessä ole, vaan meidän pitää niin kuin olla hyviä myynnissä, hyviä rakentamaan sellaista niin kuin osaamista, mitä asiakkaat sitten tarvitsee, että astettaista parantamista. No, mutta ilmeisesti markkinaltakin tarvitaan vetoapua näihin lukuihin. Se on aina näin, totta kai, että hyvässä markkinatilanteessa sitten on parempi saada läpi hinnankorotuksia ja muuta, että luonnollisesti näin. Joo, silloin vuonna, oliko 2021, pääsitte tähän tavoitteeseen, niin kuinka realistista se on, että markkina palautuisi näin hyvälle tasolle, mitä se oli sinä vuonna? No niin kuin sanottu, siihen on niin kuin jonkin verran matkaa kyllä niin kuin tästä päivästä, mutta askel kerrallaan siihen suuntaan. Joo. Kiitos Juhan haastattelusta ja tsemppiä tähän vuoteen. Kiitos Olli.